Ei saatana, kävi sellainen tenkkapo, että Löytiksessä ei oo sellaista. Ja varta vasten kysyin Nikeltä, että onko Löytiksessä Monster Ripperiä. Se sanoi, että ei ollutkaan. Mun pitäis juosta Kankaantaan Sipaa. Siellä on. Toivottavasti saan sen juoman 2 eurolla. Jos on jotain 5 senttiä äly, niin mitä yrittää taivuttaa. Ettei se niin nöpönuukaa oo, jos mutta 5 senttiä uupuu. Ja sitten pitäisi vielä koulunkin ehtiä, koska se vaan vähän niinku, ei se kauhean kaukana, mutta semmonen pitkähkö matka. Että siis sieltä pitää vähän nopeammin kävellä. Tää reppu selässä juoksiminen on aika vaikeeta. Tuolla Jukan kantaan kuulemaan penttynä. Vois sitä uutta Monsteri low-carbiakin ihan pian maistaa, kun se tulee tänne Nokialle. Kun meidän Monster Energy Drink -ekspertti Niklas Ukonaho kertoi, että low-carb on saapunut Suomeen. Mutta Nokialla sitten vielä ei oo saatavilla. Yritän seurata tilannetta. Jos joku on sitä vielä maistanut, niin vois kertoa, että minkälaista se on. Se low-carb. Ripperi on sellaista mehua energiajuomassa. Ja Monsteri sellaista päärynämakusta normaalia energiajuomaa. Nää on paska tuossa keskellä tietä, onneksi en astunut siihen ja ollaan ihan pian perillä. Tänne ei nyt ihan pian. En tiedä kuinka paljon kello on. En mä kehtaa nyt sammuttaa tätä kesken. Niin. Juu. Tuolla on Vihjus, missä mä kesällä joskus käyn. Mä kyllä käyn yleensä ton Vihjuksen toisella puolella. Kennonnokossa uimassa. Ja siihen pitäis saada kesäksi itteeni rantakuntoon. Se treenataan joka päivä. Tänään on vapaa päivä. Omat treenit vaan ja kavereille. Elikkä tuli ostettua tää Monster Ripper. Tällaisessa pakkauksessa se sitten. Ja tossa on jotain ihmetekstejä. No, mun nyt pitää maistaa tätä. Avasin sen jo. Ei sitä yhdellä kädellä helppo avata. On tää ihan hyvä, mutta lopussa tulee sellainen ananaksen maku. Tää on sellaista ananasmehua ja energiajuomaa yhdessä. On tää ihan hyvä. Suosittelen. Ei tää kovin paljon eroa tosta normaalista Monsterista. Mut siinä ei vaan. Kato, kun siinä tavallisessa Monsterissa on sitä päärynää. Tässä ananasta. Siihen Monster. Tohon on ihan turhaa lisätty toi plusmehua.
Energy plus mehua. No on vaan ihan samanlaisia se alkuperäisen kanssa, mutta eri makuisia. Eli alkuperäinen päärynä ja tää on ananasta. Tää on ihan hyvää, annan tälle. Olisiko 4/5. 4/5. Se normaali on kyllä 5/5. En itse tykkää kauheasti ananaksesta. Tästä ananaksen mausta en tykkää. Joo, mä juon tän pikaisesti. Tai no, en pikaisesti. Mulla on vaan varmaan tää kolsekin vielä. Tää on niin iso. Ja subscribe pakkaa Haeksurille. Joo, moro!